No niin, haastattelussa tänään Timo Tukiainen, sunnuntaina edessä vieraspeli. Juuri päättyi äsken peliä edeltävät treenit. Millä fiiliksellä nyt lähdössä viikonlopun otteluun? No ei, ollaan ihan hyvältä näytti jäällä äsken, hyvä intensiteetti jäällä, oikeanlainen ilme ja ollaan valmiita kyllä sunnuntaille, että lähdetään haastamaan kotijoukkuetta sinne ja koetaan ryöstää pisteet Riihimäkeen siellä. Edessä on pitkä matka, ensimmäinen tämän kauden pitkän matkan ottelu, te pääsitte linja-autolla reissaamaan. Onko sinun mielestäsi mitään eroa ollut näillä linja-autopeleillä esimerkiksi näihin lyhyemmän matkan otteluihin, jotka tehdään kuitenkin omilla kyydeillä? No ei siinä nyt mitään sen ihmeempää näillä etäisyyksillä kuitenkaan, ettei nyt puhuta, että mentäisiin kovin kauas kuitenkaan, että ei sillä mitään suurta merkitystä olisi. Vastassa on tosiaan KK65, joka on nyt tullut mukaan näihin kakkosdivarikuvioihin täksi kaudeksi ja ottelu pelataan tosiaan Kuusankoskella. Onko minkälaista ennakko-oletusta tai ajatusta vastustajan joukkueesta? No vastustaja ei mulle henkilökohtaisesti niin tuttu ole, että muutama tuttu nimi siellä aikaisempilla pelivuosilta on, mutta tietysti joukkue pelannut sarjaa ylempänä viime vuonna. Vieraspeli meille, varmasti vahva kotijoukkue vastassa, että mitään ei ilmatteeksi tulla saamaan, mutta oma vahva tekeminen, hyvä ilme päälle, niin tullaan taistelemaan täysillä kyllä pisteistä siitä. Kauden aikana tässä on puhuttanut myös nikkareiden maalivahtipeli jonkun verran. Minkälainen luotto nyt valmentajalla on tulevaan otteluun maalivahtipelin suunnalta? No täydellinen luotto on kyllä, että se kaikki lähtee siitä viisikon tekemisestä, viisikon puolustamisesta, että silloin kun pystytään se paketti pelaamaan tiivinä, niin kyllä meillä siellä aina sellainen maalivahti takaa löytyy, ketä tarvittavat kiekot poimii kiinni. Tämä selvä. Kiitoksia tästä haastattelusta ja toivon mukaan ja totta kai kovalla luotollahan uskotaan tässä, että pisteet lähtevät Riihimäkeen viikonloppuna. Kiitos haastattelusta. Kiitos.